Siunausta. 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 Voi itkulehdä sun tempauksias. Mä sanoin sulle, että kyllä Laitalan poika aina keinot keksii. Seppo, hei. Pistä nuo mursuviikset piiloon, ettei me jäädä heti kiinni. No pidä sinä vaan huoli siitä, että enää sun kirveellä veistetyksi nuo poskeseen. Siunausta. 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 Eikö me voitais vaan etsiä se Liisa? Mä oon kyllästynyt kekkaloimaan näissä kamppeissa. Miten niin? Mä alan just vähän viihtyä näissä. Just joo.